Oli vähän sellainen niinku hyvä sanat, mutta kyllä pikkusen tuota niin pahisti. Ylhäälläkin, että tuli mieleen yksi vankilakokous, me oltiin siellä veljien kanssa ja minä sitten säistin kitaralla ja no sehän lähti heti kuule liian ylhäällä. Ei ollut sisua antaa periksi ja väri jo muuttui pojilla jo punaiset, kun viimeistä oltiin siellä, niin kyllä niin vangit sanoivat, että kyllä on aika sitkeä tuon lavun. Salon ystävät ja rauhan tervehdys. Ilo olla täällä Alamuudella. Täällä on me 78 ja 77 oltiin täällä, kun oli herätystä. Ja sitten Askon kanssa oltiin vielä perustamassa tätä seurakuntaa. Oli se 78. Matti oli siinä ja Vuorisen kodissa sitten tätä perustettiin. Ja niitä nuoria, joita siellä silloin jo oli, niin niitähän eri puolilla voi sanoa, että joskus maailmaa näkee, että laajalle levinneitä ja ystäviä siellä. Viimeksi palaverattiin erään ystävän kanssa tuolla Espanjassa ja hän oli täällä tullut uskoon. Ja tällä tavalla. Ja seurakunnalla on ollut hyvää hedelmää aina ja seurakunta on juuri tämmöinen hedelmän tuottaja, jolla on tämä hyvä hedelmä, jonka Jumala saa aina. Se on semmoinen viljelysmaa. Ja sekin on armoa, ystävät, että me, jotka ollaan jo kauan oltu, niin ollaan tänä päivänä uskossa ja saadaan armosta omistaa Jumalan ihana valtakunta. Niin se aika rientää ja vuodet vierivät. Minäkin olen jo 7 vuotta ollut eläkkeellä, se on ihan uskomattomasti. Se on niin kuin unen näkö vaan tuossa. Ja minun tosiaan palvelutehtävä kyllä jatkuu. On monenlaisia tilanteita ja seurakuntia, joita saa nyt sitten rohkaista ja julistaa Jumalan sanaa ja Jumalan valtakunnan evankeliumia. Sitten on muutamia vielä seurakuntia tullut tuolta helluntaiseurakuntienkin puolelta. Minulla on tällä hetkellä 7 seurakuntaa, jossa saa vierailla aina siltä tällä. Ja sekin on muuten semmoista suurenmoista. Ja yhdessä seurakunnassa, helluntaiseurakunnassa, on pari vuotta käynyt ihan säännöllisesti siellä. Ja sitä jelepannut sitten, kun siellä ei ole työntekijää. Mutta tämähän pitää nuorena ja ajatukset kunnossa. Mutta noustaanpas, kun ollaan jo pitkään ollut tässä, niin ylös ja kuunnellaanpa tämä Herran sana. Herran sana täältä hebrealaiskirjeestä, joka on ollut sydämelläni. Täältä 12. luvun alusta. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme, pankaamme mekin pois kaikki, mikä meitä painaa. Ja synti, joka niin helposti meidät kietoo, ja juoskaamme kestävinä edessämme olevassa kilvoituksessa. Silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen, joka hänellä tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä, ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä. Aamen. Herra, me kiitämme evankeliumista ja Jumalan sanasta. Anna tähänkin sanaan se valtava siunaus, joka pyhässä hengessä on mahdollista. Jeesuksen nimeen. Siunaa jokainen rakas ystävä ja kuulija ihan pienestä vanhimpaan asti. Aamen. Se on muuten mukava, kun tuossa on tuollaisia pieniä lapsia, ennen pieniä lapsia. Niin minä olen ollut tällainen pienenä jo Jumalan sanan vaikutuksen alla. Ja sehän on suuri siunaus, aina kun jäljestäpäin ajattelee, että Jumalan seurakunnassa niin se vaikutus voi olla noissa pienissä jo siinä, vaikka ei kaikkea ymmärrä, mutta se laulu ja se ilmapiiri. Mulla on esimerkiksi yksi matka nyt tällainen ajateltuna tuonne Varkauden helluntaiseurakuntaan. Me asumme sillä, että mä oon syntynyt Varkaudessa 52 ja olin 5-vuotias. Ja meidän lähellä siinä oli tämä helluntaikirkko. Isä oli kirkollinen, lauloi siellä kuorossa ja joskus sanoikin, että hän on, että meillähän on tämä omakin kirkko. Minä sanoin, että minä tahdon mennä sinne kantelekirkkoon. Ja minä pienenä poikana tulin aina istumaan tuolla etupenkkiin. Siellä on kuvaakin sellainen, kun se oli joku vuosijuhla, niin minä olin päänäkin siellä. Ja ne vanhemmiston veljet siunasivat, että tästä pojasta voi tulla pappi. Eikä ne kaukana ollut.
Mutta minä aina muistan, mä en muista yhtään saarnaa sieltä, mutta muistan sen ilmapiirin. Ja sen lämmön ja ne laulujen jotakin sellaista kajoa sieltä, joka sen pienen pojan sydämeen laulettiin siellä. Mä oon käynyt Kansanraamattuseuran rippikoululeiri sitten 67 siellä säännössä. Voi valtava, kun mä olin kovassa herätyksessä ja Jumala kutsui mua yhteyteen. Kaveri, paras kaveri sanoi, että ei mennyt vielä tänään, että katsotaan sitten. Ja mulla oli pitkäänkin tämä slogan, niin oli kyllä sitten vanhempana, kun ollaan vanhaikoissa, niin sitten on ihana olla jo uskomassa. No niin, mutta sekin ajatus sitten lähti. Ja 21-vuotiaana, kiitos Jumala, sain tulla elävää uskoa, niin kuin Matti tuossa muisteli. Tämmöinen pieni muistelu on mulla. Tämä lukemani Herran sana kehottaa siis meitä kilvoitukseen, kun olemme saaneet armon avuksemme oikeaan aikaan. Ja siinä kehotetaan siis juoskaamme kestävillä edessämme olevassa kilvoituksessa. Ja kiitos Jumalalle, että se on mahdollista. Sillä Jumalan sana sanoo, että hän on päättävä alkamansa hyvän työn. Hän ei jätä meitä välille, armo ei lopu. Se on joka aamu uusi. Hän nostaa, hän kantaa ja hän pelastaa. Ja me, niin kuin eräs veli, hän koki jotakin vanhuuden heikkoutta ja voimat alkoi hiipua, niin hän aina sitten toisti tätä sanaa, että tämä on minun tunnuslauseeni tässä kilpoituksessa, että sitä, joka minun tyköni tulee, sitä minä en heitä ulos. Hän piti sitä kiinni. Kiitos Jumalalle. Hän varmaan koki sitä omaa heikkoutta ja vajavaisuutta, mutta se arvo, se ihana rakkaus vie meidän perille. Me saavutamme uskon päämäärän sielujen pelastuksen. Ja tässä on tämä ihana sana, johon pysähdymme pieneksi hetkeksi. Silmät luotuina uskon alueella. Kun me tulimme uskoon, tapahtui monia käsittämättömiä ihmeitä, kun Jumala sai synnyttää meissä uuden elämän. Kaksi asiaa. On siinä laulussa jo, kun sanotaan, että armo suuri ihmeinen. Minä kuuro sokea sain ihmeen kokea. Ne kaksi asiaa on juuri tämä. Meidän silmät avattiin. Ei ainoastaan nämä fyysiset silmät, vaan ennen kaikkea sydämen silmät. Ja sehän se ihme onkin. Me aloimme nähdä jotakin aivan eri tavalla kuin ennen tätä tapahtumaa. Toinen, mikä tapahtui, oli, että korvat alkoivat kuulla. Totta kai me kuulimme fyysisillä korvilla ja näin, mutta se, että me aloimme kuulla, niin kuin Jeesus sanoi, minun lampaani kuulevat minun ääneni. Ne on ihania asioita. Ne on täysin Jumalan lahjoja, täysin Jumalan tekoja meidän sydämissämme. Kuurous ja sokeus hengellisessä mielessä tuli kohdalla. Ja nyt tämä hengellinen näkökyky on niin tärkeä, että Paavalihan rukoili täällä näin Efesolaiskirjeessä, että Kristuksen Jumalan kirkkauden Isä antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessa. Ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Että hän siis valaisisi uudelleen ja uudelleen meidän sydämemme silmiä. Että ei tule mitään sellaista kaihia tai niin kuin tiedätte matkalla sellaista sumentamaan, etten me enää näe. Kilvoituksessa on tämä näkökyky erittäin tärkeä. Ja sen takia Mooseksesta sanotaan näin nämä mahtavat sanat täällä. Uskon kautta hän jätti Egyptin pelkäämättä kuninkaan vihaa. Sillä koska hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön, niin hän kestää. Eli näillä silmillä, sydämen silmillä, me katsomme jotakin, mikä on näkymätön. Ja näillä silmillä katsomme, mikä on näkymäistä. Mutta Jumalan lapsella on se kyky, että meidän tulisi katsella vähän enemmän tällä näkymättömällä puolella, joka tulee esimerkiksi Jumalan sanan lukemisen kautta todelliseksi. Pyhä Henki alkaa kirkastaa sieltä ihmeellisiä näköaloja. Ja sitä kautta me opimme tuntemaan näillä sydämen silmillä ja Jumalan sanan kautta Jeesuksen. Ja voimme kokea haltioituna joskus kokea, miten valtava hän on. Kiitos Jumala.
Sen takia tarvitaan sanaa ja pyhä henki ja tämä Kristuksen tunteminen ja sydämen silmät avoin. Että hän valaisisi teidän sydämelle silmät. Korintolaiskirja sanoo siitä vielä näin. Täällähän puhutaan just tästä peitteestä, mikä voi olla sydänten silmän päästä. Täällä sanotaan toinen korintolaiskirja 3 ja näin. Mutta heidän mielensä paaksuudet, nyt puhutaan juutalaisista. Sillä vielä tänä päivänäkin on sama peite vanhan liiton kirjoituksia luettaessa. Se pysyy poistamatta, sillä vasta Kristuksessa se katoaa. Tämä on muuten valtava sana juutalaisista. Heillähän on peite silmässä noin suurelta osin kansana. He ei ymmärrä Messiasta. Kun menet Israeliin, niin siellä ensimmäisenä terveessä valtavat otsikot. Ne on myös englanniksi, mutta tietenkin hebreaksi ja arabiaksi sitten englanniksi. Me odotamme Messiaan tuloa. He laulavat valtavina joukkoina siellä, odotamme Messiaan tuloa. Katsot jotenkin niitä noita klippejä tuolta YouTubessakin. Valtavaa, kun ne sotilaat ja koko kansa laulaa siellä tuhansia, kymmeniä tuhansia siellä itkumuurin läheisyydessä. Ja laulavat, odotamme Messiaan tuloa. Heillä on peite silmissä, että Messias on jo tullut. Sitten on nämä tietenkin messiaaniset juutalaiset, jotka ymmärtää, että hän oli Kristus. No niin, ja tämähän sanotaan tässä näin. Vielä tänäkin päivänä, kun Moosesta luetaan, on peite heidän sydämensä päällä. Mutta kun heidän sydämensä kääntyy Herran tykö, otetaan peitet pois. Näitä peitteitähän voi muuten tulla Jumalalla. Vaikka minkälaista peitettä, jotka alkaa hämärtää matkaa. Ja kyllä joutuu joskus niin kuin sille paikalle, että Herra, otapas tuo peite pois, kun se en näe. Mutta sitten sanotaan näin ihana sana, kuulta. Sillä Herra on henki, ja missä Herran henki on, siinä on vapaus. Ja sitten sanotaan meistä kaikista, kuuntele. Ihan kollektiivisesti. Kaikista. Mutta me kaikki. Tänäänkin jokainen täällä. Ihan jokainen. Mutta me kaikki, jotka peittämättä meidän kasvoin katselemme Herran kirkkautta. Huomaa, peitteet on pois, sydän on avattu. Kuin kuvastimesta. Ja se on sana. Muista, että kuvasti on Jumalan sana. Ei meillä mitään muuta kuvastinta ole, vaan Jumalan sana. Ja se peilaa monella eri tavalla meitä. Kuin kuvastimesta. Muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Nämä on valtavia asioita, yksinkertaisia, mutta niin konkreettisia. Tässä prosessissa mekin ollaan. Ja minä iloitsen, että minullekin Herra on uudelleen ja uudelleen avannut sydämesi. Ja korva, minä muuten eilen lahjalta, meillä on se pieni tyttö lahja siellä Bulgariassa. Hanna ja Lahja ja Markus siis ovat siellä projektissa taas viisivuotiskaudella ja Lahjalta jäi korva semmoinen sumute tänne, millä korvia puhelta. Minähän tietenkin sitten lainaan omia korviakin ja kiittelen Herraa, että kuulo vaan paranee. No niin. Joka tapauksessa niin kyllä Jumalan lapsillakin meillä on tätä välillä, että kuuloa tarvii vähän korjata sitä hengellistä kuuloa ja samoin tätä näkökykyä. Niin kuin tässä huomataan, Mooseksessa hän ikään kuin näki sen. Eli hän katsoi siihen päämäärään, hän tiesi mihinkä oli lupaukset annettu. Te ette jättäneet Egyptiin, vaan tämän veren sivelyn kautta, kaikki matkavaiheiden kautta teillä on luvattu maa. Kaananin maa, sinne te menette. Hän ikään kuin näki sen ja hän kesti. Samalla lailla mekin kestämme ajassa ja matkan varrella ja näissä vuosissa. Me ikään kuin näemme sitä Jumalan sanan ja Pyhän Hengen kautta, että me ollaan matkalla kohti parempaa ja luvattua maata ja taivaallisia. Ja sitten me toimimme täällä ihan niitä pieniä asioita. Mä kerroinkin eilenkin, meillä oli aivan upea sellainen lähetyskahvio. Hyvin yksinkertainen toteutus. Toiset leipoo ja toiset syö. Sitten vaan keskustellaan ja nautitaan toinen toistemme seurasta. Aivan upeita kohtaamisia. Me tarvitaan. Meillähän nyt on paljon tällaisia. On päiväkahvit siellä ylhäällä ja tulee paljon ihmisiä sinne kahvit. Tai EU-ruokailuun tai näihin. Eli näitä ihmisten kohtaamisia tarvitaan. Hyvin yksinkertaista. Ja siinä luonnostaan tulee näitä evankeliumismaa. Ne ei tyrmää ketään, kun siellä osataan oikeasti viedä se evankeliumi. Vaan se, niin kuin sanotaan, että suolalla höystetty.
Ei koko suolasta. Sehän muuttuu siniseksi ja pysyvästi karttaa näitä asioita, mutta se on suolalla höystetty. Kiitos Jumala. No niin, me oltiin siellä eilen ja ai että se oli kivaa. Tällaiset kohtaamiset, niitä tarvitaan. Ja lyhyet kokoukset. Voi kiitettää heti valtavasti. Meillähän Espanjan kokoukset on, että tunnin kokous ja 2 tuntia kahvia. Miksi se on näin? Saanko Herra antoi sen sinulle? No kyllä se tuntivarttikin on joskus 1,5 tuntia. Mutta maksimissaan se. Koska siellä taas tarvitaan siinä työssä ennen kaikkea tätä sosiaalista kohtaa. Se on monesti viikossa ainut näillä suomalaisilla, että he näkee toinen toisiaan ja kohdataan siinä. Kiitos Herra. Lyhyitä kokouksia. Minä rakastan niitä, kun pikkupoikana oli kokous, niin aina minä isän kirkossakin katson virsistä, että kohta loppuu. Tähän loppuu aina tunnissa. Se oli ihan, että kiitos laulu, se viimeinen. No niin. Mä oon niin kiitos päätty, kun se pienet asiat. Ja kun se toimii. Eli sydämen silmä. Ja lopuksi. No, tunti on mennyt. Muuten ihan totta. Miksi esimerkiksi minua pyydetään paljon puhumaan? Minä puhun lyhyesti. Siinä on vain yksinkertainen. Minä puhun vain lyhyesti. Ja asia. No niin. Vielä lopuksi. Ei ole hyvä resepti. 3. Ilmestyskirja 3:18. Nyt kun me ollaan matkalla, tässä sanot, että juoskaa ne tässä kilvoituksessa. Pannaan pois mikä painaa. Totta kai syntiä. Kaikkia sellaisia painoja. Niitä murheitakin. Sanoisin näin, että se on ihana sana, että älkää mistään murehtiko, vaan saattakaa pyyntönne kiitoksen kanssa Herralle. Hän pitää meistä huolta. Sitä me ollaan tuolla Seinäjoellekin sanottu velkataaka alla kaikissa näissä tilanteissa. Ja ajatelkaa, 7. vuosi on menossa meillä ja meidän seurassa. Ja se on satojen ihmisten kohtauspaikka tänä. Ajattelette, että on 90 lasta ja niiden aikuiset. Mä oon ollut niiden näissä kevätjuhlissa ja nyt oltiin just kutsa. Meidän lahjakin oli siellä Eskarissa silloin toissa vuonna. Niin minä ihan siis aivan mä ajattelin, että voi valtava. Kun siis tulee ensin nämä lapset tietenkin sinne. Oli 10 semmoista lauluryhmää, jossa oli 10 lasta, jotka laulu. Sitten vain yhden laulun, se oli heidän kevätjuhla. Sitten tulee heidän vanhemmat, monesti isovanhemmat ja ystävät. Siis satoja ihmisiä koolla siellä evankeliaa. Oi, kiitos Herra. Joo, kiitos Jumala. Niin, mulla oli vielä yksi sana. No mennään siihen. 3:18. Eli kuuntelepa. Minä neuvon sinua. Nythän tämä teksti on täältä Laodikeasta. Ja me aina luetaan sitä ja vähän kurmuutetaan toinen toisiamme, että ei ole palavaa eikä mitään tällaista. Mutta minä otan tämän lääkkeen, on lääkärikin paikalla, niin lääke on aina hyvä antaa. Ja Jumalan sana toimii. Minä olen huomannut sen. Mä olen joskus antanut ihan reseptin yhdelle sisteelle, kun mä annan, kun se oli kauhean murre. Ja kun se on jäänyt työttömäksi, niin mä sanoin, että psalmi 23, 3 kertaa päivässä viikon kuulla. Minä ihmettelin itsekin, että olipa valtavaa. 2 viikon päästä sisteri soitti ja sanoi, että kuule, et tiedä mitä on tapahtunut. En ole töitä saanut, mutta on parempi mies. Sanoit, että hänelle niin valtavasti tuo sana elää, että Herra on minun paimeni, niin ei minusta mitään puutu. Työpaikka oli mennyt. Mutta hän jaksoi sen ajan ja sitten hän sanoi, että kuule, vaikka mulle ei ole vielä työtä tullut, mutta mä olin jotenkin Herra antanut, että kun mä olin niin väsynytkin siinä työssä, että nyt mä saan levätä. Ja kyllä se oli niin kiitollista tämä. Ja sitten kun ei mennyt 1,5 vuotta, niin Orion kutsui hänet todella hyvää hommaa. Ja sanoi, että kyllä Herra hoiti hän. Ei Herran sana, eihän minä. No niin, Herran sana. Joo, eli täällä on tosiaan tämä kylmä ja palava. Mutta mitä Herra sanoisi? Minä neuvon sinua. Eikö ihana sana? Jeesus tulee ja Jumala tulee meidän luokse. Ei muiden kanssa vielä enemmän koputtamaan, vaan minä neuvon sinua. Oi miten ihana. Ostamaan minulta kultaa, tulessa puhdistettua. Että rikastuisit ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuisesti häpeä näkyisi. Ja vielä sitten, silmä voidetta, voidellaksesi silmäsi, että näkisi. Eikö ollut hyvä? Yksinkertaisia, Jumalan sanan neuvot on hyvin yksinkertaisia, konkreettisia, käytäntöön sovellettavia ja kaikki pystyy tekemään sitä, koska Jumala antaa siihen voidon. Ja se on Jumalan työ loppuviimeksi.
alusta loppuun. Me kiitämme vain siitä armosta, jossa saamme kasvaa, siitä ihanasta lahjasta, jota Jeesuksessa on meille annettu, ja näistä muutamista periaatteista, jotka ovat niitä suuria Jumalan ihmeitä. Ei kukaan voi tulla, eli isä vedä, ja sitten se pelastus on lahjana hänelle. Uskoa ei synny omin voimin, niin kuin Simojoki laulaa, vaan se annetaan taivaasta, se usko. Ja usko vaikuttaa, niin kuin Jeesus sanoi siellä, tai Pietari sanoi siellä Kauniinportin sille parannetulle, että usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsentensä terveyden. Kaikki on loppujen lopuksi hänestä, hänen kauttansa. Ja me otetaan vaan vastaan, ollaan avoimia ja tietenkin tarvitaan nöyryyttä sitten, että me menemme Jeesuksen luokse ja sanomme, että täällä. Minä olen tänä aamunakin mennyt polvilleni tuolla omassa huoneessa. Se on vain 2 minuuttia, ettei minä mikään semmoinen viestintä. Ei kyllä mitään sädekehäpää. Mutta minä menin vain sanomaan, että Herra, haluan lähteä puhtaana taas palveluksen. Ja uskon Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki synnit anteeksi. Ja ai että, ja heti tuli sanakin tuota, niin kuin veljelle sanoi. Mitä Herra sanoi sinne? Halleluja. Onko vaikeaa? Ei ole. Tämä on mukavaa. Iloitsen Herrassa ja hänen vakiossa sanassaan ja arvossaan. Nyt koko. Isä, Poika ja Pyhä Henki, kiitos tästä hetkestä. Kiitos Herra seurakunnasta, sen nuorimmista, lapsista, aikuisista, isistä ja äideistä ja ikääntyneistä, Herra, jotka olemme saaneet vuosikymmeniä olla Jumalan perheväkeä. Kiitos, että siunaat Alamuuden seurakuntaa, Herra. Anna sille sellainen tulevaisuus, jossa he saavat oikein iloita siitä, mitä Jumala tekee. Sillä sinä olet uskollinen, väkevä ja voimallinen. Kiitos, Herra. Anna viisautta kaikkeen. Kiitos, Jeesus. Ihana, Herra. Ja tämäkin seurakunta on saanut nämä vuosikymmenet, Herra, kuuluttaa Jumalan väkevää armoa ja Jumalan sanan osallisuutta. Kiitos Herra, että siunaat täällä ystäviä. Voidaan me näinkin tehdä, että saa käden kohottaa, jos on esiukousaihe. Muistamme tässä. Herra, siellä siunaat tuon kaikkia rakkaita ystäviä. Rukoillaan niitä mun tyttöjen puolesta. Niin, rukoillaan tosiaan. Joo, eli Marika vanhin tytär on tullut tuonne Töysään Marion työn ja sai nyt tänä aamuna sellaisen huimauskohtauksen, kiertohuimausta ja oksenteli siellä aamulla. Mä kävin katsomassa siellä, vein sille pahoinvointilääkettä ja hän pyysi, että muistetaan. Ja Marjo samoin, että tuota, niin, hänellä on oikea jalka. Ilmeisesti se on tuo iskias, mikä siellä on, niin on niin jalka kipiä, ettei meinaa päästä kävelemään. Että muistetaan tyttöjä. Oi, Herra, me siunaamme Herran tyttäriä Jeesuksen nimessä. Näiden kiertohuimauksen, Herra, kosketa ystävää ja samoin, jolla on jalka, iskiä, vaiva, niin kiitos Herra, että saamme tänään siunata heitä Jeesuksen nimessä. Sinä, joka olet haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, mutta myös parannat, Herra. Parantuminen on tuon armon kautta. Jeesuksen nimen kautta. Kiitos Herra. Ja näet nämä monet kädet, joiden takana on pyyntöjä, esirukouksia, huolta. Joskus murhettakin. Herra, sinä tunnet meidät ja sinä näet jokaisen asian. Kiitos Herra, että ojennat väkevän käteesi Jeesuksen nimessä. Aamen.